Havaintometsä Siikajoen Paavolassa. Kohteella sijaitsee noin 20 vuotta sitten perustettu taimikko, joka on kertaalleen jo raivattu metsurityönä muutama vuosi sitten. Kohde on toteutettu kesällä 2016 metsurityönä. Taimikon hoidossa kuusi pelastetaan lehtipuuston alta, sillä lehtipuut kasvavat nuorena havupuita nopeammin. Lehtipuiden varjossa arvokkaiden havupuiden kasvu taantuu ja latvusten piiskautuessa taimia vioittuu ja kuolee. Taimikon hoidon tavoitteena on, että kasvatettavan puuston kasvu ei pääse taantumaan lehtipuiden varjostuksen tai liiallisen tiheyden vuoksi. Jos taimikon annetaan kasvaa hoitamattomana, puut järeytyvät hitaammin. Koko puuston kiertoaika pitenee sekä kantorahatulojen saanti viivästyy ja ne ovat merkittävästi pienemmät kuin hoidetulla metsällä.